Se on tosi tyylikäs. Minä vaan. Joo. Se on kaikki on muuta kuin tyylikäs. Kuka sä oot? Sehän on tänne. Mitkä sä tiiä? Pelkä onkaan kamera tuolla katsotaan. Aijaa. Mutta minä ottaa valokuvia. Kuka? Valokiivi. Tämä on tietysti. Nyt vastaan tähän kysymykseen. Ekstra kysymys, heti aloitetaan. No niin. Mielipide. En mä ymmärrä mitään. Et ymmärrä mitään? Liian paha. Mä oon käynyt koulua ja se on varmaan huolestunut. Niin mäkin. Mä oon vaihdon aina koulun välillä, missä joutuu. Ehkä se on tänään varmaan vaan. Sä et varmaan käynyt jo korkeakoulun. Mä haluun oppia käyttää tätä. En. Mikä vaikka? Osta semmonen pieni. Ei, musta on hieno. Tiedätkö sä, mun mielestä tällä on niin kiva. Oho, wow. Anne yritti selittää mulle. Tää on niinku kenttä. Tää on kyllä perjantaa. Kyllä. Ne pelaa pesäpalloa. Ymmärrätkö siinä jotain? En juurikaan. Joku yö ja joku juoksee. Niin, mutta kuinka monta kertaa? Kolmatta kertaa juoksee vai yö vai? Yö, suutaan. Ei täällä ole huudettu vielä paljon ei mitään. Vaan. Ei. Kolme kertaa yö. Yksi, kaksi, kolme. No. Ja sit vaihtuu vuoro. Mytytkin lasketaan. Mikä? Mytytkin lasketaan. Ai niin, siis anna mulle yksi sälle niinku tosta jonosta. Mm. Sit se lyö niinku kolme kertaa. Ja sit se palaa jos osaa. No sit se palaa ainakin. Sit ne lähtee niinku juoksemaan tuonne. Siellä on jotain, ne puhuu pesästä, ne ei puhu varmaan pesästä. Niin. Sen takia sekin tää käy, kun on pesästä puhuta. Hei, mä oon lintu. On. Mä etin kotipesää. Joo. Ja mulla ei ole esitetty sitä vielä. Ja sit monta kertaa sitä sitten. Okei, tyhjä. Nyt mä lähdin 4 tommoista rundia läpi. 4? Niin, mä ymmärsin, niitä on vaan 3. 3. 4. 4. Oliko se nyt niinku 4 erä? Se oli 4 tavallaan erä. Montako se erää tässä? Paljon. Mä olin jo lähes kotiin. Mä olin, että niinku... Nyt tää on puolen väliä. 8 nyt erää? Nyt huilaamaan tonne. Onko tankkaan se niinku ulkoerä ja sisäerä? No, tavallaan joo. Pelaa samaan aikaan tonne sitten ulkoa ja tonne sisäerä. Sitten tässä on 2 peliä päällekkäin. Ihan ennen tavallaan tuota samaa peliä. Toinen puolustaa ja toinen hyökkää. Niillä ei oo mitään niinku miekkoja. Toi. Ai niin, nyt piti bailata. Niin onkin joo. Totta, mulki on tää. Mulla on vaan isommat teet. Voisitko me mennä kysymään siltä, että voisiko täällä näpäyttää? Okei. Täällä on sitten semmoseen haastattelun oivia. Mä haluan jo, kun ne meni jonnekin tonne piiloon. Menikö ne sinne kotipesään? Joo, varmaan 10 minuuttia, jotka on kotipesässä. Ei vaan toi on kotipesää, toi on joku muu. Okei. Mä menen kotiin. Katsoo sinne. Mä menen tuonne aurinkoon. Mä pakkaroin vähän tuonne. Ota ihan pieni hetki, mä lähden lentoon tuosta, niin toi filmi loppuu sinne. Mä katson, miten se lähtee.